Joo. No sitten kun on toi suutin asia käyty läpi, niin tässä on kysytty, että millaista ohjataan myöskin sitten. No, polttoainepuolta tulee ohjaamaan edelleenkin Audin oma vakio Eku, mitä toki vähän puukotetaan. Ja rinnalle tulee vielä Max Eku Race, mihin sitten kytketään paineet, pakopaineet, ahtopaineet, varmaan öljynpaineet, erinäköisiä lämpötilatietoja, esimerkiksi pakolämmöt, lambdat, ja saadaan ainakin vähän niinku logia sitten, että siinä olisi tarpeeksi inputteja ja tarpeeksi nopeata väylää sitten mittauksia. Eli hirveä liuta erinäköisiä antureita tulee koneeseen kiinni, mitä se oli aikaisemmin ollut, ja tokihan niiden johdottaminen ja kaikki hankinta, että tää on kaukana keväällä ennen kuin voidaan ajatellakaan, että tää voi olla jopa kesällä, että jos yhtä näyttää yhtä kiireiseltä kuin nyt on ollut ennen kuin Yellowmillillä töissä, niin ei juuri etene, ja sitten on kaikkia muitakin työjuttuja tässä, mitä on luvattu tekemään. Joo. Mutta ei mitään. Toki unohtamatta se, että Max Eku ja anturit kaikki maksaa kuitenkin useita touhuyksiköitä yhteensä, että pikkuhiljaa niitäkin sitten vasta sitten kun rahat antaa myöten. Niin. Jos joltain löytyy ylimääräisiä paineantureita esimerkiksi tai lambda-antureita, kaikki voidaan ottaa vastaan. Ja mitäs muuta? Niin, no Max Ekuhan on tietenkin hyvä puoli se, että siinä pystytään sitten ohjaamaan kaikennäköisiä polttoainepumppuja, ylimääräisiä flektejä. Mitä nyt? Tai siis polttoainepumppuja, eli niinku siirtopumppuja. Flekteja, ehkä vesiruiskua, jos tarvii. Mutta sekin selviää sitten, millaiseksi imulämmöt nousee. Todennäköisesti ne nousee ne imulämmöt kuitenkin. Vaikka mulla on kohtalaisen iso välijäähytin, mutta meillä tulee aika paljon ahtopainetta, ehkä enemmän mitä on ollut. Mut ei tiedä vielä. Et sen takia oikeastaan otetaankin lokkerit tossa, että saadaan sitten vähän tietoa, niin sen mukaan sitten toimitaan, että mihin suuntaan hommaa tarvii jatkojalostaa. Niin sanoo, että tieto lisää tuskaa, että kun ei laittaisi mitään kiinni ajelis, vaan katsoisi mikä porsi ensin. Ei mielellään rikkoisi mitään. Varsinkaan nyt. No, alakerta ja noitahan saa kyllä uusia, mutta onhan siihen nyt kuitenkin sen verran jo satsattu rahankin, että miksei sitten antaisi vähän varmuudella tai ainakin paremmalla mahdollisuudella kestää. Ikuisiksihän nämä ei ole tehty ja eikä täällä tarvi enää ajaa reilu 30 000 kilometriä vuodessa, mitä mulla aikaisemmin oli. Et sinänsä, jos se nyt muutama 1000 kilsaa vuodessa ajetaan sillä sitten kesäisin ehkä, niin riittänee. Mutta joo. Mitäs muuta? Niin, moni on kysellyt, että mitäs meinaan saada sopimaan tän Pertta Vitosen koriin. No, sanotaan, että ei se ihan vakiokokoonpanolla mahu sinne konehuoneeseen. Ehkä mahtuisi, jos olisi oikein. En mä tiedä, olisiko. No ehkä jos olisi ihan törkeä paljon kaikennäköistä putkimateriaalia, kaikennäköisiä vermeitä täällä, plus sitten taito käyttää niitä ja soveltaa niitä ja rakentaa sitten niin ahtaisiin koloihin kuin mahdollista. Mutta sen verran mitä kokeilin tuohon oma auton keulaan ja sitten kun Timon auto oli tässä sisällä
niin näyttäisi kyllä siltä, että jonkun verran pienillä peltitöillä selvitään ja saadaan ahtimet ja kaikki putket ja kaikki sopimaan sinne. Iso ahdin mahtuu paikalleen olemaan tollasenaan, ottaa akkukaukalon seinään, tai ei ota kiinni, eli siis mahtuu olemaan nytkin. Mutta me leikataan siitä takaseinä pois kuitenkin siitä akkukaukalosta, niin saadaan siitä kautta vähän lisätilaa touhuta sen ympärillä ja ei sitä koskaan liikaa ole tilaa, että vaikka ei siinä nyt älyttömästi siihen suuntaan tuu muuta kuin alasputket ja ahdin kamat, mutta luo aina killuu siinä, että konevaineessa on tilaa sitten, kun se näyttää vähän liemältä. Niin, pikkuahtimien kanssa näyttäisi siltä, että ne mahtuu olemaan omalla paikalla, missä ne on, mutta yhdysputket niillä on vähän semmoiset, että siinä joutuu vähän iskaritolppia, vähän todennäköisesti muokkaa. No, nytkin on paikoittelee niin lähellä kansia jo ne putket, mutta koska siinä jonkun verran tulee olemaan lämpöä, niin on ehkä suotava, että on pientä rakoa sitten kuitenkin kansiin. Ja totta kai mä laitan siihen jotain wrappiä ympäri, että saa vähän ehkä, tai sitten ihan jotain tökettiä päälle keraamin pintaa. Ehkä, saa nyt nähdä. Et siitä joutuu vähän iskaritolpasta varmaan vähän paukuttaa sisään, tai sitten mä leikkaan palan pois ja teen uuden pellin siihen. Todennäköisesti. No downpipe 3,5 tuumaa tulee olemaan todella tiukka. Ja todennäköisesti joudutaan muutaman kerran rakentaa se. Alkupätkä on jo ahtimelta rakentanut, mutta tosta eteenpäin täytyykin katsoa sitten melkein sitten kun kone on konehuoneessa, että miten se, mihin tarvii kääntää ja niin edelleen. Mutta tuo lähtö nyt oli tossa tehtävä, niin, koska se määrittelee se vieressä oleva imusarja ja alipainepumppu ja kansi sen, mistä se linja tulee menemään, mutta siihen nyt ei sen enempi sitten puututa. Muuta vielä. No, ei mä nyt muuta. Vaan jotain videoa, jos tulee mieleen jotain. Voitte lähettää kysymyksiä, niin mä voin vaikka vastata sitten ihan tekstimuodossa. Niin kuin tähänkin asti on ollut. Että kiitoksia ja katsotaan taas. Hei hei!